Se on jäätävän hyvää tiistaipäivää, rakkaat katsojat ja ystävät. Ihanan raikas, hieman semmonen jopa syksyinen sää, mutta mennäänpäs puuhastelemaan vähän Skeletoria talliin. Kylmä puristettu rypsiöljy, chili. Tää on vähän vanhentunutta. 28.6.19. Haa, katsokaa. Tää Skeletori on ollut siinä vaiheessa silloin jossakin näillä videoilla, että täällä on lattiassa oli ammottava reikä ja siihen taiteltiin livellä tommonen laatikko, joka on niin sanotusti kiinnittämättä ja reunat on boksaamatta. Se on tehty oikein järeästä 1,5 millin pellistä, koska mä halusin tehdä tämmösen. Ei tarvitse tehdä pokkauksia, kestää hyvin. Se saa luvan kelevata, siihen laitetaan jakkara sitten paikallensa. Sitten meillä on täällä mä oon hankkinut sähkökaapelia. Sitä käytetään akkurotajaa tuossa. Sitten meillä oli täällä semmoinen homma, että meillä ei ollut kaasuvipuja ollenkaan tässä. Ja tämän keulaosan kiinnitys on täällä kesken. Se olisi nyt tarkoitus koittaa saada hitsattua tähän nyt sitten kiinni tähän koriin huomattavasti paremmin. Ja polttoainetankkiretajaa täällä, se olisi tarkoitus saada johonkin paremmin. Katsotaan vähän sitä operaatiota. Mutta kaasuvipuun on laitettu 200 nyt tällainen osa tänne. Tämä ei itse asiassa ole kiinni ollenkaan, koska tää on vähän erilainen. 200 on laitettu tällainen osa tähän. Mun täytyy yrittää selvittää nyt, että minkälainen vipu tuohon saataisiin rakennettua, että se oikeastaan toimisi tämä kaasuvipu tässä vehkeessä. Mutta katsotaan, miten se homma edistyy. Mä en tiedä, mihinkä vaiheeseen meillä tämä operaatio jää, mutta tästä tuloa nyt sitten, tästä Skeletorista tuloa aika tiheään tahtiin nyt sitten videot niin, että saadaan nämä loppuun valmiiksi asti tämä Skeletor. Eli kaasupolkimen kimppuun. Lattiapelti nostetaan vielä sivuun, koska meillä on polttoaineputket siellä alla. Ja katsotaan vähän niitä polttoaineputkia ja kaikennäköistä. Näin poispäin. Silloin. Tästä vielä vähän sen kokonaiskuvaa. Näin. Nyt täällä on, kuulkaa, tuo 300 vipu, niin se on niin ärsyttävä. Se kiertää tuolta alakautta, tämä koko vipuhärdelli täältä. Niin tämä on, kuulkaa, niin hankala tämä, kun tässä ei mulla, eli mulla puuttuu tästä välistä sellainen joku vipusysteemi. Ja itse asiassa mulla puuttuu tuosta toisestakin, joka on tuossa, niin siitäkin puuttuu samanlainen härveli, niin mä nyt sain koputeltua täältä irti tämän. Se on melkein pois tuolta nyt, vähän komauttaa tuohon. Nyt se pitäisi olla irti. Elikkä nyt pitäisi lähteä tämä koko vipuhärveli tältä jotenkin mujottamalla ja sitten sen jälkeen kaasuvipu tuonne sisälle päin. Katsotaan, onnistuu. No niin, nyt sieltä lähti tällainen valtava vipuhärveli tästä 300. Ja meillä on nyt sitten 200 osia tässä. Tää on itse asiassa tämän poliin. Täällä on tämä 200. Tää oli tällainen ja 300 poli. Tämä on 200 poliin, joka niin sanotusti ei ole tästä autosta nyt sitten. Ja tämä on nyt sitten tuo 300 poliin. Niin. Mä nyt suunnittelin sitä, että olisi sanonut tämän 200 polkimen tähän. Katsotaan, tuloko tästä yhtään mitään, saadaanko me mitenkään virtettä, saadaanko me vaijerilla vai vivulla vai mitenkä me saataisiin tuota operaatio tuonne. Mutta mun pitää nostaa tuo tuosta sivuun, koska se on vähän tuossa tiellä tuo lattia. Tässä on ollut semmoinen homma, että 200 vipu on tuolla huomattavasti alempana ollut paikallansa. Sille ei ole edes reikiä täällä
Koko seinästä puuttuu kaikki reijät sille 200 vivulle. Tää on oikeastaan tosi ärsyttävä. Juttu. Tuolla on tommonen peitelevy, niin siinä pitäisi olla reijät, mutta ei siellä oo. Mä meinaan kaivaa kumminkin siitä auki tuon ja katsotaan saako sitä sinne. Elikkä tää vipu on ihan erilainen tää systeemi. Tämä alkaa nyt vaikuttamaan, mä avasin tuon läpän, tää alkaa nyt vaikuttamaan siltä, että tää on niin hankala kun niin tässä joutus yrittämään väävängällä laittaa tuota 200 osaa, mutta mä epäilen sitä, että se ei mahdu tulemaan, kun tässä on filtteri lähempänä tuolla tuliseinää, kun kolmaa 200, niin mä luulen, että mä rupean kehittelemään tähän vaijeri välitteistä, eli vaijeri tuosta läpitte suoraan tuonne reikään ja tuet sille vaijerille, että se toimisi sen jälkeen. Tuosta kun kaasuttaa, niin silloinhan vaijeri kaasu toimii. Olet aika märkä. Tuossa on nyt sellainen tilanne, että mulla ei löydy riittävän lyhyttä mitään vanhaa varppia tuonne, mistä voisi ruveta kehittelemään, eikä mulla löydy tällä hetkellä täältä paikan päältä kaasupoljinta, jotain mitään muunlaista kaasupoljinta, mistä voisi periaatteessa kotkasta siihen vaijerilla toimivan kaasuvivun, niin me tehdään niin, että mä en nyt vielä laita siis kaasuvipua, vaan me käymme tuon etupään hitsausoperaation kimppuun. Ja tässä täytyisi oikeasti alkaa suunnittelemaan akkua. Kyllä. Akkua täytyisi oikeasti alkaa suunnittelemaan. Eli käydään nyt tuonne uusien ongelmien pariin. Eli täällä on näitä hitsaushommia, mutta me otetaan akku pois tästä, niin näette minkälainen ongelma tuolla akun alla oikeasti on. Akkuteline 10 millisillä pois. Mä muistan missä kohtaa täällä on nyt sitten. Rukunut nyt sitten niin, että tuosta kansi ja mitenköhän tämä oli. No, otetaan nuo irti tuosta ja katsotaan. Akkuteline pitää saada irti. Elikkä nyt kun siellä on mennyt uusi mutteri paikallensa, niin tuosta oli jengät mennyt sen verran huonoksi, että mä koputtelin vähän sen aikaa vasaralla vaan siihen päähän, niin sen sai lähtemään menemään sinne. Siinä kävi ihan hyvä säkä. Tämä alarunko näytti olevan ihan kova ja ehejä. Elikkä ei muuta kuin nyt vaan tuo kireelle ja meillä on tärkeä osa siinä kondeksessa. Toisen puolen mä katsoinkin, että se on kunnossa. Siinä on taas yksi vika korjattuna. Ja nyt sitten kun meillä on täällä nämä kaapelit, niin nyt otetaan käsittely niin, että otetaan ja modifioidaan tämä homma niin, että plus kaapeli lähtee tästä tuonne peräkonttia kohti. Eli otetaan ja tehdään tuohon reikä tuohon tulipeltiin, jos ei siitä mitään kätevää reikää löydy. Eli tässä muuten olisi just semmonen kaasupoli, minkä mä tarttisin tuohon saas vaijerin kiinni. Tämä toimisi kaasupolkimena tässä, mutta me tarvitaan se tuohon härveliin. Joten mun pitää jostakin muualta hankkia se kaasupoli. No niin, nyt tosta on reikä. Täältä menee suojattu putki. Siis letku, siis mitä? Kaapeli. Plus kaapeli. Tämä on Transitista, tämä riittää varmasti starttaamiseen. Tuohon vaan uusi akunkenkä. Tämä ylettyy todella kauaksi, tämä on nyt tuotosta sivuun kokonaan.
Katsotaan sitten. Tässä on nyt aika monta hommaa niin sanotusti vähän kesken, mutta se vaan on näin, koska kaikkia tarvikkeita joutuu aina vähän kattelemaan ja uusio kierrättämään jostakin muualta. Elikkä meillä on nyt tämä vanha akkuteline tässä, niin mä otan ja irrotan tuon pohjan tuolta, irrotan tämän lersinpätkän tästä ja putsaan tätä sen verran, että mä saan hitsattua sen suoraan tähän. Ja meillä yllättyy sen jälkeen pluskaapeli tuohon, elikkä akun saa tuohon turvalliseen paikkaan ja sen voi sitten suojata vielä kotelolla, jahka mä keksin, että minkälaisen kotelon mä siihen suunnittelen. Ja nyt olisi sitten suunnitteilla sitä, että polttoainetankki tulisi myöskin taakse, mutta katsotaan sitä sitten, koska mulla ei ole materiaalia polttoainetankkia varten, että minkälaisen tankin siihen saisi. Mutta tuo oli hyvä homma, että tuo saatiin kondikseen ja tuo pluskaapeli menee nyt tuonne taakse. Ja nyt mä aion tehdä sellaisen homman, että mä pistän hitsipillit ja vehkeet soimaan ja kiinnitän tuon ja mä meinaan fiksailla ja kiinnitellä vähän paremmin näitä, koska nämä on tällaiset näin, niin mä koitan vähän kiinnittää pikkuisen karvan verran paremmin, että ainakin tänne vaatii vähän tukea ja tehdään vähän sellaista operaatiota tähän, katsotaan minkä verran tuloa valmista. Ja sitten tämä yläreuna tässä vielä heiluu, niin mä vedän tähän sellaisen raudan, joka tukee tätä yläreunaa, niin se on siinä sitten. Ai että, siitä tuloa kulkaa aivan jäätävä systeemi. Vähän hitsaussaumaa lisää vielä tuonne toiselle puolelle ja siinä se on. Ei mitenkään kauhean viimeisen päälle, mutta akulle tulee ihan kohtuullinen teline ja renkaan linjakaan ei aivan täysin heitä justiin siihen kohtaan. Ja kun siinä on koppa päällä, niin mä uskon, että se on kyllä ihan ok. Siitä maadoituskaapeli sitten suoraan tuohon tolppahan vielä kiinni, niin eiköhän se kuulkaa siinä. Katsotaan sitä. Näin. No joo, tässä nyt yksi operaatio tosiaan. Mä pikkusen jo laitoon lisää kiinnitystä tänne rautaan, mutta se vaatii vielä huomattavasti vielä työskentelyä tuo raudoitus. Mutta mä taitoon tällaisen vaan raudan tähän nyt. Maski mulla on jostakin tarkoitus kehitellä siihen. Mä en oo tätä laittanut tähän, vaan tää on ihan täysin irrolla, niin kuin näkyy, että se kenottaa siinä. Niin mä laitan tuohon vaan yläpuolelle tommosen tukiraudan tuolle jäähdyttimelle. Siihen tulo sitten maski aikanansa, kun semmonen jostakin tuloo. Mutta alkaa jäähdytin pysymään paikalla, kun se saadaan tuohon nuo. Näin. No niin, nyt pääsitte vähän kärryille, että missä vaiheessa meillä on tämä meidän Skeletor-härveli menossa, eli aika kohtuullisen hyvin. Periaatteessa kun tuohon kaasuvivun saa, niin saa huitaista tuon lattian tuosta umpeen ja polttoainetankki tuohon. Ei mene kuulkaa ihan hirveän kauan enää sitten, että päästään pörräämään sillä. Ja se on erittäin positiivista. Jes. Eli siinä on nyt tällainen rauta sitten tässä tukena ja tuohon vaan tuloa sitten. Mä laitan jotakin muuta sidoksia tähän näin, mutta joka tapauksessa jäähdytin siihen nyt vaan ja sitten vähän vielä hitsaushommia tänne reunoihin. Polttoainetankin kun saa, niin voi vetää tuolta putket polttoainetankkiin. Akulle on paikka, akulle on vedettynä kaapeli sinne ja maadoitukselle mä itse asiassa laitoin tuonne nurkkaan. Kiinnityspisteen, tarvitaan kaasupoljin, vaihdetaan moottoriin öljyt ja ei muuta kuin sen jälkeen pörräämään. Minä kiittää, me näemme seuraavalla kerralla. Se on moi moi.